Morjesta porukka, meikäläisen nimi on Tenho ja tervetuloa pitkästä aikaa Escape from Tarkovin pariin. Tänä päivänä mä hieman kerron teille tästä pelistä, että mikä tämän pelin idea on ja mikä tässä on. Tää on semmonen 101, kun aloitetaan peli, jotta kuinka mä pelaan tätä ja kuinka mä oon todennut, että se on kaikista toimivinta. Elikkä lähdetään liikenteeseen siitä, että siis pelihän on äärimmäisen realismiin pyrkivä peli, eli yksikin laukaus voi tappaa, jos se osuu hyvin. Sillä ei ole mitään merkitystä, ootko sä pelannut peliä 5 tuntia, ootko sä pelannut 5000 tuntia. Sä et ole yhtään sen parempi sillä 5000 tunnilla, paitsi siinä, että sä tiedät vähän paikkoja, sä tiedät mistä kannattaa ehkä kulkea, sä tiedät ehkä mistä pääsee ulos, sä tiedät vähän minkämoista kamaa löytyy, mistäkin sä tunnet kaman arvon ja näin. Mutta se, että se ei välttämättä vaikuta siihen millään tavalla, että ampuuko sut joku yksilevellinen pistoolilla suoraan right in the face ja sä kuolet siihen paikkaan, se ei muuta sitä asiaa miksikään. Aloitetaan niinku uusi peli ja uusi vipe. Sori, mun stassi on look like a mess, ei kun tuo käsi, ei kun mihinkä suuntaan, mä en oo varma nyt. Mutta kuitenkin, kuten näette tässä, ei kun tuolla puolella, näette tämän kauheen sekasortosotkun, mitä mulla täällä on. Mä en oo kerinyt mitään järjestellä, enkä mä oon niinku järjestellytkään yhtään mitään. Mutta kun lähdetään aivan aluksi, vipen alussa liikenteeseen, niin kaikki kamat on täällä hienosti järjestyksessä. Täällä on kaikkia fansia aseita, fansia kamaa ja kaikkia semmoista, M4 ja sun muuta. M4 saa suoraan myydä, sä et tee sille yhtään mitään, se on paskaa se. Sillä on erittäin vaikea osua, se tähtäys on sillä aseella huono ja se ase maksaa paljon. Ja sulla pitää olla tosi paljon leveliä ennen kuin sä pääset niinku modaamaan sitä asetta todellisuudessa. Ja sitten kun sä modaat sitä, niin sulla menee helposti se, mä en tiedä nyt mitä tässä viipästä tulee maksaa, koska mullakaan ei ole vielä fleja auki, mutta ennemmin meni helposti 500 tonnia siihen yhteen aseeseen. Miksi käyttää niin paljon rahaa? Ei mitään järkeä, ei yhtään mitään järkeä, se järjetön ase. Se, että hyviä aseita alkuun on SKS. SKS on yksi kätevimmistä aseista. Siis todella hyvä. 762 kertaa 39 panos. Ensinnäkin iso panos. Tällä pystyy tappamaan pelaajia, tällä pystyy tappamaan skävejä. Tämä toimii. Tämä on erittäin hyvä. Ja siihen lähdetäänpä nyt ihan alusta. Eli jos unohdetaan tuo SKS, sitä ei ole olemaskaan. Noin. Kuten näkyy, sitä ei ole olemaskaan. Lähdetäänpä siitä nyt liikenteeseen, että mitä esimerkiksi mulla on gamma-konteineri, koska mä oon ostanut sen Big Dig Editionin, mikä maksaa sen melkein 150, vai onko se periaatteessa yli 150. Normaali versio maksaa 40, ja siinä saa, onko se beta-konteineri vai mikä se oli, missä on 4 paikkaa vain. Mutta 4 paikkaan, hei, 4 paikkaankin mahtuu, ja sinne kannattaa yleensäkin kaikennäköistä hiilauskamaa laittaa. Esimerkiksi, 4 paikkaan nyt menee hyvin vaikka Saleva tai, ja CMS. CMS on hyvä, koska jos sulla ammutaan jalka kautta käsi kautta joku paikka mustaksi, niin sä pystyt tällä zurgial-kitillä korjaamaan sen mustan raajan täysin. Esimerkiksi että vaikka tuohon jalkaan ammutaan ja se menee mustaksi, sä pystyt enää kävelemään lujaa, sä pystyt juoksemaan, se on sellaista nilikutesta ja klinkutesta ja klänkytestä, niin CMS-kitillä sä pystyt sen tekemään niin kuin kenttäleikkauksen ja leikkaamaan jalkas kondikseen takaisin. Saleva-kitillä pystyy hiilaamaan, ja jos Saleva-kitissä on tarpeeksi paljon potkua, niin sä pystyt myöskin verenvuodon sillä korjaamaan, mikä on tullut viimeisimpinä päivityksinä, että on olemassa light bleeding sekä sitten heavy bleeding. Ja nykyään on sitten tämä Eshmarch, mikä korjaa sitten verenvuodon, se on myös hyvä pitää mukana, jos vain on niin kuin mahdollista pitää sitä mukana, niin silloin sä pystyt pikkusen pelaamaan tällä Saleva-kitillä siinä, että ei tarvitse välttämättä käyttää sitä niin helvetin paljon, koska se käyttää sitä oikeasti, mä muistan, onko se joku 200 yksikköä vai mitä se on, että se käyttää sitä täällähän nääkin on, täällähän nää on, Stop Light Bleeding, 45 pointsia lähtee tästä pussista. Pelkästään se light bleedingin korjaukseen. Sitten heavy bleedingin lähtee jo 175, eli melkein puoli packagea lähtee tästä niin kuin pelkästään se bleedingin korjaamiseen. Niin siitä syystä on ihan hyvä olla tää Eshmarch mukana. Mitähän muuta? Eli vähän semmosia budjettihommia. Ensimmäiset tehtävät, mitä lähdetään hakemaan, on Praporilta. No, mulle ne onkin. Onko se tää picnic shoot? Ei. Vaan sir, ei. Kun checking? Ei. Deput on ensimmäinen tehtävä. Elikkä
Se haluaa, että me mennään customsiin, tapetaan 5 käviä sieltä. Sitten sun pitää antaa sille MP133 haulikoita 2 kappaletta. Niille ei ole väliä, onko ne Find and Write-statuksella vai eikö. Sä voit ostaa ne esimerkiksi niin kuin tässä kohtaa nyt, missä nyt mennään tätä vipeä, niin Fenseltä löytyy jo tosi hyvin 133 haulikoita, varmaan niin kuin, että saa suoraan ostaa täältä. Tuosta nuon 133 haulikoita löytyy tuosta pitkä rivi, jotta niitä saa jengi on myynyt niitä Fenselle, niin niitä saa tuosta ostaa. Ja mä en muista, tarttiko se edes kokonaista vai riittikö se ihan tämmönen paskakin. Mut sitten tosiaan niin kuin custom on niin kuin kenttänä. Itse dikkaan se tosi paljon, se on niinku hauska kenttä, se on mukava kenttä niinku pelata, mutta siinä on yksi pieni ongelma. Tai itse asiassa siinä on oikeasti yksi tosi iso ongelma. Kustomi on niinku semmoinen mappi, jotta pelin kaikki ensimmäiset missionit hyvinkin pitkälti vie sua kustomiin syystä tai toisesta. Erilaisiin paikkoihin kustomissa sun pitää hakea tavaraa, viedä toiseen paikkaan tavaraa, sun pitää käydä hakeessa joku lappu sieltä ja sitten lähteä pihalle ja näin poispäin. Ja sitten sun pitää käydä dormeilla, tappaa skävejä moneen kertaan, ilmeisesti 3 kertaa, kun pitäisi tappaa skävejä. Ensiksi 5 kertaa, sitten terapiste tartti 15 ja sitten olikohan joku vielä, oliko skieri vielä, mikä tarvitti 25 vai mitä se oli? Mä en muista, kuinka se nyt menee, mutta kuitenkin, että moneen kertaan, se joudut palaamaan sinne moneen kertaan. Ja siinä on se, että siellä on yleensä aina isolevelisiä, isogearisia pelaajia, niin se on tosi vaikea kenttä niin kun lähteä selviytymään sillä lailla ainakaan yksin. Mutta kyllä se onnistuu, kun sitä vaan pelaa. Ja siis sehän on aivan täysin, hyvin pitkälti tämä peli menee, se on vähän niin kuin tuurista kiinni. Lähdetään niin kuin liikenteeseen siitä, että siis ensiksi ostetaan niin kuin itselle ase. Semmoinen budjettiase, millä se pärjää tosi pitkälle, on SKS. Ihan tämä peruspunainen SKS, se maksaa, mitä se on, 21 810 rubleraanosta, eli se ei kallis ole. Ja siihen PS-panosta, joka on 762x39. Nää on niinku ihan täysin budjettipanoksia. Nää on halvimpia panoksia, mitä tohon saa. Niin nää maksaa 91 kappale. Niitä ihan hyvin 50 piisaa. Ei tarvitse se enempää mun mielestä yhdelle raidille. Sä lähet sinne raidille, niin sun pitää muistaa avata tää ase ensiksi. Ei kun ootas, hei. Se on päivitetty tähän. Elikkä sun ei tarvitse enää ottaa lipasta irti, vaan ennen piti tehdä niin, että piti ottaa erikseen lipas irti ja laittaa sinne siirtää 10 kappaletta panoksia ja sitten vielä laittaa tavallaan se piippuun yksi panos. Eli nyt täällä aseessa on niin kuin 11 panosta käytettävissä tällä hetkellä. Eli 10 lippaassa ja yksi on jo valmiina pesassa. Ja sitten tasku. Tässäkin on semmoinen vaihtoehto, että tässä on niin kuin itse silloin muistaa, että alkukankeuksissaan tuli heitettyä reppu selkään. Noin. Panokset ja lippaat reppuun ja arvakkaa lataako se. Nope, ei. Se ei lataa. Vaan sulla pitää olla panokset tai sitten panokset, lippaat, YMS pitää olla joko taskussa tai rikissä. Taskuun sä et saa oikeastaan mitään muuta kuin irtopanoksia, mitä esimerkiksi tämä SKS syö tai sitten pistoolin panoksia. Mutta sitten jos sulla on lippaita, niin pistoolin lippaat sinne menee joo. Niin sitten jos sulla on jotain isompia lippaita, esimerkiksi AK-lippaita tai jotain muuta vastaavaa, niin sä joudut käyttämään tactical rigia. Se on niinku vaan päivänselvä asia. Pelaat ykkös-kakkoslevelille, niin mekanikille tulee tänne tehtävä, joka on introduction. Introduction. Niin täällä on tehtävä, että pitää mennä Woodsiin, käydä jääkärin kämpillä. Jääkärin kämppi löytyy lentokone Crash Sitein kohdalta. Se on siinä ihan crash-saiten vieressä, siinä alapuolella on lappu, otat sen ja lähdet helvettiin. Niin sen jälkeen sä saat tänne tämän viimeisen kauppiaan, eli jääkärin auki. Jääkäriltä onkin sitten mahdollisuus ostaa jo tämä OP-SKS, joka periaatteessa on tismalleen sama ase kuin toi normaali SKS, mutta siinä on dovetaili. Eli siitä löytyy tämä osa, mikä mahdollistaa sen, että sä saat siihen esimerkiksi mä tykkään itse käyttää, moni ei tykkää, mutta mä tykkään, koska mä olen käyttänyt sitä niin paljon, niin on tämä PSO1 tähtää, mikä löytyy sitten taas Prapolilta hintaan 19 835 rubleraanosta, niin nämä saa nyt sitten, tästä tulee niinku todellinen tappokone tällä.
sulla on ihan vitullisella zoomilla, sä pystyt ampuun kantomatkaan niin kuin oikeasti, siis tällä aseella on kantomatka järkyttävän hyvä. Tällä pystyy ampuun todella kauas suoraan sinne, mihinkä sä tähtäät. Ja tällä yleensä putoo kerrosta. Tää on mun ehdoton niin kuin sellainen lempiase, niin sanotusti. Niin sitten yksi sellainen tärkeimpiä asioita, mitä kannattaa oikeasti ottaa huomioon, on tämä, hideoutin rakentaminen. Hideoutti on paikka, missä sä pystyt tekemään kaikennäköisiä erinäisiä asioita. Kuten esimerkiksi vaikka nyt juoksemaan täällä, jos haluat. Tätä mä teen harvemmin, koska mä en näe tässä mitään järkiä juosta täällä. Mutta täällä on esimerkiksi vaikka Switch to Laboratory, niin täällä pystyy tekemään erilaisia asioita. Esimerkiksi mä oon löytänyt tuommoisen untarliivin ja sitten mä oon löytänyt tuommoisen peltisakset, niin mä saan tehtyä niistä alusplinttejä. Eli siis tavallaan, jos menee jalka poikki tai joku käsi poikki tai muuta, niin saa korjattua noilla. Sitten siis täällä pystyy tekemään itselle reppuja, laukkuja, kletjuja, suojia, kaikkia sun muita. Workbenchiltä löytyy. Täällä pystyy tekemään kaikennäköisiä kamoja, ruutia, ruudista panoksia ja miltei mitä vaan. Ja koko aika se vaan nousee. Mitä enemmän sä teet jotain. Sitten, niin kun, no, toi workbench on niin kun hyvä homma hankkia auki. Sitten tämä ehdottomasti siis Medstation on niin kun semmonen, mikä on niin kun ihan ihka ensimmäinen, mikä kannattaa mun mielestä hankkia auki. Tää tarvitsee syringen ja jotain muuta paskaa. Se syringi on kaikista hankalin löytää, mutta kyllä se yleensä löytää jostain. Kustomista mä olen ne löytänyt viime aikoina kaikki. Ja täällähän on sitten etuna se, että sä pystyt tekemään niin kuin oikeasti medejä, koska niitä medejä ei ole saatavilla. Mullakin on tällä hetkellä trader ykköslevelillä terapisti, niin mä en saa periaatteessa ostettua. Mä saisin salevakitin vaihdettua, jos mä antaisin vaihdossa tällaisen paid-myrkyn, niin mä saisin vaihdossa sitten salevakitin. Ja arvakka, onko nähnyt yhtäkään paid-myrkkyä koko viipen aikana? En. Niin ihan ensimmäinen mun mielestä on se, että Medstationin saa rakennettua, koska täällä pystyy tekemään salevaa. Tämä on ainut tämä kalokki, mikä on niin vaikea löytää. Näitä harvemmin löytyy, mutta ne pystyy myöskin itse tekemään. Sitten taas tämä, onko tämä mikä naki, vai mikä tämä oli? Tämän itemmin, Bottle of Hydrogen Peroxide. Tätä on kanssa myöskin aika vaikea löytää, mutta yleensä löytää. Niin näistä sä pystyt tekemään kaksi näitä, ja sitten sä pystytkin jo tekemään oikeasti niin kun, kaksi kappaletta sitten niin kun salevakittiä. Ja tää on niin kun hiilaamisen kannalta, kenttähiilaamisen kannalta aivan jumalattoman tärkeä. Samalta, että sä pystyt tekemään, sä pystyt ostamaan sen karkitin, ja sitten kun sä löydät saksia, niin sä pystyt tekemään niistä CMS-kitin, millä sä pystyt leikkaamaan itseä. Niin kaikki, mitä sä teet ikinä täällä hideoutissa, on aina find and ride-statuksella. Se on niin kuin aina se, että kaikki, mitä sä teet täällä, niin sä pystyt hyödyntämään niitä find and ride-statuksella. Mutta sitten niitä, kun näitä tämmöisiä täysin turhia, esimerkiksi tota niin. Ampumarata. Ei tässä oikeastaan pysty muuta kuin vähän testaamaan, että minkämoisia aseita on. Jotta tällä ei niin kuin sinänsä yhtään mitään muuta käyttöä, muuta kuin se, että aseita pystyy testaamaan. Ja nykyäänhän on niin, että vaikka sä laitat kamaa sinne kammakonteineriin, tai mikä konteineri sulla ikinä nyt onkaan, niin siinähän ei säily enää find and ride -status. Mut sitten näitä suojia. Puhutaan vähän näistä tästä muusta gearista, eikä vain aseistuksesta. Elikkä sipsikuppi, 22 tonnia. Se on niin kuin tässä alussa niin kuin ihan ehdoton, eikä se saakaan oikeastaan mitään muuta. Sitten tästä nyt saa ostettua näitä rikejä, jos sulla on jotain asetta, minkä sä tarvitset lippaita, niin halavalla rikejä 10 tonnin. Ja sitten kuulokkeitakaan et saa muuten ostettua, vaan sä saat vaan vaihdettua. Kuulokkeet on sitten kans semmonen, ei kun odotas nyt saikos tuolta Praporilta muuten ostettua noi kuulokkeet. Mä en
kuulokkeista saa. 13 tonnia on nämä kuulokkeet. Kuulokkeet on oikeasti tosi tärkeät, vaikka nuo kuulokkeet on ihan paskat. Mutta siltikin ne on kuitenkin kuulokkeet, että sä kuulet kaiken huomattavasti paremmin. Tuutte huomaamaan, mä voin näyttää tuossa, kun mennään, niin kun mä menen harjoituksen puolelle vetämään yhden rundin. Sitten Paka Soft Armor. Tää on itse asiassa ainut, mikä on niin kuin sillai järkevä. Tässä on kaksi vaihtoehtoa, joko Paka tai sitten tää Flora. Mutta Flora on ihan, tää on ihan surkea. Tää Paka on vähän parempi. Mä en muista, kuinka, mitä eroa niillä nyt sitten oli. Armor Classille 2. Oliko niissä Movement Speedissä ja jossain muus on. Elikkä siis tää on niinku köykäsempi tää Paka Armori. Täällä on armor pointsia tosin enemmän täällä Florassa, mutta sitten taas movement speed on -6%, kun taas sitten pakas on -3%. Sitten turning speed on -3%, kun sitten taas pakas on -1. Ergonomics -7, kun pakas on -2. Eli ehdottomasti paka tässä kohtaa. Mutta sitten pitää muistaa se, että pakalla ei tee hevo helvettiäkään, jos sulla tulee niin kuin ihmispelaajia vastaan. Pakalla ei ole oikeasti mitään tekemistä. Se on ainoastaan se niin kuin... No joo, jos se tulee pislalla sua vastaan, niin ehkä se silloin suojaa jotakin, mutta ei se muuten suojaa. Et muuten pitää niinku oikeasti vetää jollain... siis, no skävejä vastaan se toimii jotenkuten. Mutta otetaan siitä yksi tommonen paka. Ja varustellaan tosta ukkeli, pannaan sille toi paka, kypärä ja kuulokkeet. Näin, eli nyt meillä on niinku periaatteessa ukko niinku sillai noin about valmis. Suurin piirtein valmis johonkin koetokseen. Molemmissa aseissa mä näytän nämä molemmat aseet, miten ne toimii. Okei, sitten painellaan tänne main-menun puolelle Escape from Tarkov, ja täältä on sitten mahdollisuus valita, että Prepare to Escape, Select Your Charter. Eli tämä ruutu on sitten tavallaan se, että PMC on Your Mind Charter. Eli tällä sä teet kaikki expat, tehtävät, ja tää on niinku se sun oma pelihahmo. Sitten on Scav, joka on semmoinen hahmo, jolla on custom lootti, tai custom loadoutti. Sillä voi olla ihan mitä tahansa tavaraa päällä. Sä pystyt tällä niinku hakemaan erilaisista maailmoista tai eri kentistä, sanotaan maailmoista, tavaraa, mitä sä pystyt myydä, millä sä pystyt niinku tavallaan rakentaa hideouttia, myymään kamaa. Aseita ei nykyään kannata käyttää näitä, mitä Scaveltä saa, koska niissä on durability on aika paska ja se ne hajoaa ja jumittaa ja kaikkia sun muita. Ne kannattaa aina yleensä myydä saman tien, ihan vaan semmoinen vahva suositus. Niin kuin tostakin, siis tostahan nyt periaatteessa tostakin aseesta sitä saa ihan kätevän kiikarin, mutta mitään muuta siitä ei saa. Koko muu saa heittää niin kuin paska tunkijalle, sillä ei tee yhtään mitään. Mutta... Täältä kun mennään, niin jos me nyt mennään sinne kaikkien suosimaan ensimmäiseen customiin, niin täältä pystyy valittamaan kellonajan, eli 14.53 päivällä tai 2.53 yöllä. Yöraideja me ei mennä, koska meillä ei ole Night Vision Googlea vielä auki. Mappi, no map, koska mulla ei sitä ole inventorissa tätä mappia. Niin me otetaan toi. Oho. Sitten tässä kohtaa, kun tulee tämä Prepared Offline Ride Test Mode, tässä pystyy valitteen nyt sitten, että pystyy käydä testaamassa, minkämoinen tämä kenttä on, ilman, että sulle tapahtuu mitään harmia. Scavi tampuu sut kyllä hengeltä. Siis se on ihan päivänselvä asia, mutta sä et tienaa täällä expaa. Sä pystyt täällä tekemään niin kuin periaatteessa kaikki samat asiat kuin onlineissa, mutta sä et saa täältä mitään kotia. Et expaa, et tavaroita, mitä luuttaa, et mitään. Sä pystyt vain täällä treenaamaan, että kuinka tätä peliä pelataan. Mutta me mennään nyt tällä ja katsotaan hieman, kuinka nämä aseet toimii, mitä eroa on kuulokkeilla ja näin. Ja sitten mahdollisesti, että jos päästään exitille, niin mistä pääsee ainakin kerran pihalle. Mä en voi sanoa sitäkään varmaksi, että pärjäänkö mä edes käveille tässä. Okei, sekunti, sit mennään. Mä sanon heti, tässä on joku ongelma tässä offlineissa tällä hetkellä. Tämä nykii välillä, sillä on tosi kummallisesti, mutta tämä niin kuin normaalisti pelaa ihan täysin. Täpistä saa, kuunnelkaapas tätä, pannaan noin tuonne. Ne on nyt laukussa, sitten pannaan ne päähän.
Mitä? Mutta on ja juoksuaskeleet kuuluu noin. Sitten ottaa ne pois. Tämän takia aina kuulokkeet, koska sä kuulet muiden ihmisten liikkeet. Okei, sitten kokeillaan vaihtaa vaikka tuo SKS-käyttöön. Ja altista, ei shiftistä, vaan altista pidättää hengitystä. Tuossa on yleensä, tuossa linjalla on skävejä aika paljonkin. Mutta nyt kun ollaan niin sanotusti varhaisesti raidissa, niin siinä ei näytä olevan nyt ainakaan vielä toistaiseksi ketään. Kyllä sinne pian tulee, niin saadaan siitä ampua. Mennään tuonne. Jollaan päästä. Sitten klikkaa kaksi kertaa oota, niin näkyy niin kuin extraction pointit. Eli ZP13 on ihan perällä tästä mapista, kun lähtee niin kuin tuohon suuntaan. Niin se on semmoisessa bunkkerissa. Yritetään vaikka päästä sinne. Hyviä luuttipaikkoja on tämä. Vaikka mä en tästä mitään kostukaan, mutta tuota löytyy yleensä jotain, tai on löytänyt monesti jotain kalliita avaimia. Oppatski! Siihen putos eka. Ja missäs tämä sinikka on täällä vieressä? Se on täällä jossain nyt saatana huutaa. Onkohan se tuossa oven takana vai onko se täällä pusikossa? Missä se on? Tämä on vittumainen paikka, vittumainen kohta, vittumainen tilanne, koska sä et näe niitä vitun skävejä tästä heinikon läpi. Ei. Tää on ihan uhkapeliä nyt lähteä tuonne. Tää on niinku ehkä järjettömän typerää. Ehkä mä en tee sitä. Ehkä mä en ängiä itseäni tonne, koska mä en yhtään tiedä, missä se skävi voisi olla. Ja se ampuu sitten kyllä mut saman tien. Sitten tullaan tähän konssin pihalle. Tässä on yleensä skävejä. Tää on siinä mielessä, moni ei tykkää tästä tämmöstä sen takia, että koska tällä hukkaa todella helposti kohteen. Tällä pitää niinku osua, jos meinaa. Jossain huutaa, mölyää. Missä se huutaa, missä se mölyää. Kuuluu vähän kova mölinä jostakin. Mitä tietoa missä. No jos saatana jää siihen kiinni. Tuolla. Pitsani, окружаем его. Eikö se oli tuo sama? Vittu tolle. No se putos sen. Nyt siellä on kaksi samannäköistä. Tuo katto, tuonne spavnaa snipers kävi. Sitä kannattaa varoa. Se on aika semmonen aggressiivinen. Se ei paljon kysele, kun se ampuu. Se ampuu niinku tosi lujaa. Sitten raideissa kannattaa yleensä, mä tapaan syödä ja juoda aina raideissa. Mä en syö enkä juo valikossa, vaan mä syön ja juon aina raideissa. Nyt mulla ei ole mitään mukana. Mutta ihan sen takia, että snipers kävi. Aika kaukaa otettu snipers kävi. Tällä aseella, paskalla panoksella. Sitten on ne surkuhupaiset dormit tuolla. Niin ne pitää käydä tekemässä moniakin erinäisiä tehtäviä. Vittuu se menee. Se meni tuonne konttiin. Olikos tuo läpikuljettava toi kontti? Voi muista. Ei, se on siellä. Ei oo enää. Pitää melkein ladata. Ja kaikkihan niinku semmonen, niinku, jos esimerkiksi sä kuulet, että vieressä lähellä on joku, ja sä oot niinku omasta mielestäsi hyvässäkin piilossa, niin silloin ei todellakaan kannata ruveta lataamaan eikä lipastamaan, eikä yleensäkään pyörimään mikään, koska sut kuullaan heti ja sut paikallistetaan ihan saman tien, missä sä oot. Koska esimerkiksi tää rapina, tää kuuluu. Jos sulla on reppu, se kuuluu.
Kaikki kuuluu. Tuolla yleensä on pihalla väkeä, mutta siellä ei oo. Käydään ihan piruuttaessa vaikka kattoos. Tässä kävi täältä. Mitä täältä löytyy? Adari. Hyi, paskaa, kauheata. No en mä tiedä, ei Adari nyt ehkä niin paha oo. Sitten hei. Semmonen yksi pieni juttu, jotta puuperäinen puukko. Ei muoviperäinen puukko, vaan puuperäinen puukko. Niitä kannattaa kerätä, koska 8 kappaletta puuperäisiä puukkoja pystyy vaihtamaan MP5. Ja MP5 on oikeasti hyvä ase. Sitten löytyy näitä hidden stassia, niin kuin esimerkiksi tässä on yksi. Näitä on kuinka monta ympäri karttaa ja monessakin eri kartassa. Sitten kokeillaan mennä tuosta. Tähän kyllä kieltämättä täytyy sanoa, että mua vähän jännittää se, että mä sanon, että kokeillaan mennä huoltoaseman läpi. Huoltoasemaan toi uusi pensis, niin se on vähän semmonen, että joo, siitä voi päästä läpi, mutta voi myös olla, että siitä ei välttämättä pääse läpi. Et se on vähän semmonen paikka, että siellä saattaa tulla pummia aika saakeli lujaa, ja saattaa tulla turpahan tosi lujaa. Mutta nyt on niinku se hyvä puoli, että varsinkin nyt kun menee tähän pensikselle, mitä ei tarvitse enää pelätä tuota sniperia, koska se on tuolta tiputettu. Koska siinä on yksi semmonen pieni vitsi, että se sniperi on aika vittumainen, kun se ampuu. Samaten kun mistäs mä nyt näkisin sen? Elikkä tuon rakennuksen katolla tuolla, siellä on kans yksi sniperi. Mutta se ei ilmeisesti ole vielä spawnannut, eikä se tietysti spawnaakaan ihan joka kerta. Et se on vähän kans semmonen. Sitten tulee tää pensis. Pääsisinkö mä yhtään mihinkään parempahan paikkaan, että pääsis vähän niinku tihrustamaan, että onko siellä ketään, missä siellä on. Ja kuinka päin. Näyttää muka liian hiljaiselle ollakseen totta. Yleensä nuo hiljastaa. Noniin, nyt joku huutaa jostakin. Mutta kun en tiedä yhtään mihin. Kohta tulee jopa kutia niin, että ei tosikaan. Tai sitten ne ei vielä mua huomannut. Mutta tuolla mölinä ainakin kuuluu, että kyllä siellä väkeä on. Se on niin yksi, mikä on päivänselvä asia. Kauhea mölinä. Tai sitten ne voi olla, että ne huutaa tässä warehousein pihallakin. Siinähän on kans skävi-aluetta. Tämähän pystyy kiertämään koko huoltoaseman tuolta kaukaa. Mut sitten taas. Toisaalta sitä nyt voi mennä vaikka tästäkin. Kiepka, kiepka! Vali kiepku! Mihin on vitussa ketkä huutaa? Davai, mochi! Jumalauta! Nyt on kyllä sellaisessa paikassa, että mä en näe sitä yhtään. Se on. Tuolta jostakin vain tulipanosta. Mulla ei ole mitään tietoa, missä se siellä on. Se tuossa. Ei. On toi ambulanssi. Mä melkein vähän hakee jotain paikkaa, mistä voisi nähdä. Mistä helvetistä se mua ampui tuolla? Se oli siinä. Onks täällä niinku bossi? Oliko toi guardi? Kyllä luulisin, että jos se guardi olisi ollut, niin kyllä täällä olisi helvetin paljon kovempi rähinä päällä. Eikä vain yksi ketkä jopalan huutaja. Kukaan ei kuule mua.
Vittu. Mihin se on? Osuuko se tohon rautaputkeen? Вот, кепка ебаная. Ебашу руки парика. Tuu pihalle sieltä. Tässä oli, tästä tuli oikein tämä piiritystilanne. Ei tuo mikään kaardi ollut, sillä oli vain joku hölmö kypärä. Nyt sitä ota. Mitä vittuun? Hyvä, kun ei niitä löydä tästä mistään. Sitten ne ampuu mut laakiin hengiltä. Ne tietää kyllä varmaan missä mä oon, mutta mä en tiedä missä ne on. Vähän ongelmallinen tilanne. Siinä mielessä. Tuota löytyy yksi. Kaksi. Mä uskon, että on aika lailla clear nyt. Täällä sisällä saattaa olla yksi. Ei. Sitten seuraava paskapaikka, mikä tulee tässä, niin on... On tämä tota niin... Niin. Tää checkpointti täällä. Tuossa on sniperi yleensä tuossa päällä. Sitten tässä pellolla tuolla juoksee skävejä, joita on tosi vittumainen nähärä. Teiköhän tästä jotenkin selvitä. Aha. Jumalauta, mistä ampuu? Nyt tulee muuten joka puolelta. Putoskaan. Toivottavasti se putos. Jumalauta. Missä vitussa tää yksi kävi on? Se ei oo tuolla missään. Eikä tuollakaan näy. Niinku tuosta ei olisi kauhean pitkä matka nyt. Joko mennä tuosta sisälle. Tuosta luukusta. Tuolta kuuluu kauhean mölinä, mutta ketään ei näy. Aha, se on tuolla ylhäällä. Ei oo enää. Вон он, блядь, ебашь его! Jumalauta, täällä on väkeä. Puto on nyt saatana. Okei, se sai ammuttua meikäläisen aika paskaksi. Älä vittu hiilaa nyt. Nyt on paska hetki hiilata. Tulee siis käli lännepäin. Okei, mulla on nyt kaksi vaihtoehtoa, joka mä voisin leikata ton käden tai sitten mä voisin vetää särkylääkettä. Särkylääke on ehkä nyt tässä kohtaa, koska ollaan ruvetaan olemaan niin kuin kentän lopussa, niin ehkä järkevin vaihtoehto. SKS:n kanssa pitää olla vähän tarkka siinä, mihin kohtaa rupeat lataamaan tätä, koska tätä latausta ei aina saa keskeytettyä. On törmännyt nimittäin semmoiseen ongelmaan, että aina tämä ei keskeyty.
pätkää. Täältä päästään sitten periaatteessa pihalle. Tässä ei yleensä enää skävejä oo. Yleensä. Nyt tietysti on, kun mä menen sanomahan nuo ja juoksen täältä vain röyhkeesti, niin mutaan paskaksi tähän johon. Hyvin on mahdollista. Siinä on ZP-13. Tässä vaihe hengaillaan toi muutama sekunti, niin näin päästään raidista pihalle. Ja jos mä olisin kerännyt jotain kamaa, niin ne jäis mulle ne kaikki kamat. Niin kuin esimerkiksi se puuperäinen puukko ja ne kaikki, mitä mulla oli, niin ne olisi jäänyt mulle, mutta nyt ei jää. Aika monta headshottia. Vaatimattomasti muutama headshotti. Yksi saatana, yksi meni rintahan. Mut joo. Ja nyt se näyttää taas, kuinka levelit nousee ja kaikki, mutta todellisuudessa ne ei nouse mihinkään. Tässä oli Tarkovin tämmönen ensimmäinen video, niin kuin tavallaan vähän sitä, että miten tätä peliä pelataan. Me päästään kyllä herkuttelemaan tämän pari lisääkin. Meikäläinen kiittää ja koittaa. Moi!